No niin, tervetuloa. Aloitetaan webinaaria. Tänään meillä olisi aiheena semmoinen aihe kuin miksi myymälämuutos on syytä suunnitella. Ja meillä on täällä webinaarissa 2 ihmistä. Minä olen saanut Miko Raatikaisen asiantuntijana puhumaan suunnitelmista ja suunnittelusta myymälämuutoksissa. Ja minä, Ilari Juutilainen, olen täällä panelistina. Voitaisiin alkuun ottaa pienet esittelyt, ketä me ollaan. Mä voisin pitää pienen yritysesittelyn muutosryhmässä yleisesti, jonka jälkeen voitaisiin vähän miettiä, että onko viimeisen 10 vuoden aikana mitä kaikkea tuolla myymälämuutossaralla yleisesti tapahtunut, ja sitten voitaisiin sukeltaa tuohon niin kuin päivän pihviin, että mitä se myymäläsuunnittelu nyt sitten konkreettisesti voi olla. Ja mä voisin aloittaa ihan alkuun kertomalla itsestäni vähän. Mä tosissaan olen Ilari Juutilainen, toimin Muutosryhmä Oy:ssä aluepäällikkönä. Olen työskennellyt 12 vuotta tässä yrityksessä ja vuodesta 2014 ollut erilaisissa vastuutehtävissä ja tosissaan aluepäällikkönä vuodesta 2016-2017 asti. Ja aluepäällikkönä olen vastannut erilaisista asiakkuuksista, työnjohdosta, esihenkilötyöstä ja tämmöisistä asioista. Mulla on täällä myös paikalla Miko. Miko, voisit vähän kertoa, kuka olet ja mitä olet tehnyt? Joo, olen Miko Raatikainen ja toimin muutosryhmässä suunnitteluliiketoiminnan päällikkönä. Olen tässä nyt ollut reilun vuoden vajaan vuoden tässä nykyisessä tehtävässä. Ja sitä ennen toimin 5 vuotta aluepäällikkönä meillä ja sitten yhteensä ollut reilu 12 vuotta muutosryhmällä töissä ja projektivastaavana ja projektisuunnittelua tehnyt sitten aiemmin jo. Eli oma kokemukseni tuosta projektisuunnittelusta on karkeasti alkanut 2014, eli 10 vuotta sitten. Olen tehnyt aikaisempien työtehtävien ohella vahvasti suunnittelua, niin kuin noiden myymälätoteutuksien suunnittelua. Eli esimerkiksi monenlaisia erilaisia myymälöissä, kun on tullut projekti, niin sen suunnittelua esimerkiksi hypermarketteissa, market-tasolla, erilaisia tavaratalon myymälöitä, kuten Sokossa, ja erikoismyymälöitä, liikennemyymälöitä, niiden läpiviennin aikatauluttamista siellä niin kuin, ihan niin kuin tuoteryhmätasollakin. Eli yleisellä tasolla varmaan tämmöisiä niin kuin asiakaskohtaamistiloja, mihin ollaan niin kuin suunnitelmia tehty. Kyllä. Varmasti 10 vuoden aikana on suunnitelmallisuuskin ja yleisesti myymälä suunnittelu kehittynyt melkoisesti. Voidaan kohta vähän syväluodata sitä, mutta tähän alkuun mä voisin pitää tämmöisen kevyehkön yritysesittelyn. Varmasti uusia ihmisiä paikalla, jotka ei välttämättä niin kauhean ole tullut muutosryhmä vuosien saatossa niin tutuksi, mutta muutosryhmä on vuonna 2010 perustettu yritys ja oikeastaan tämä koko yrityksen liiketoiminta lähti liikkeelle vuonna 2009 Mikkelissä olleesta hypermarket-kokoluokan uudistuksessa, jossa oli ehkä ongelma siinä, että oli myymälässä aina kaupallinen puoli, jolla oli intressit ydinliiketoiminnan pyörittämisessä, ja sitten oli kiinteistö- ja rakennuspuoli, jolla oli erilaisia urakoita. Ja nämä oli samassa hankkeessa, mutta näillä oli täysin erilaiset intressit. Niin ehkä tästä ajatuksesta sitten tuli ajatus perustaa yritys, mikä en nyt suoraan parittaisi, mutta mikä ottaisi huomioon näiden eri voimien niin kuin näkökulmat tästä myymälän muutoksesta, ja ennen kaikkea sit vuosien valossa yritys kehittyi siihen pisteeseen, että miten näistä remonteista pystytään tekemään mahdollisimman kannattavia sen kaupan näkökulmasta, ja siinä keskeinen osa on ollut aina huomioida ne kuluttajat ja asiakkaat. Muutosryhmällä on 6 eri toimipistettä. Meillä on Turussa toimipiste, Tampereella, Jyväskylässä, Mikkelissä, Lahdessa ja Helsingissä. Tänä päivänä me työskennellään 4 eri maassa. Meillä on Norjassa, Ruotsissa, Virossa ja Suomessa projekteja.
ja ennen Ukrainan sotaa käytiin myös Venäjällä tekemässä myymälän muutoksia. Eli tämmöistä niin kuin kansainvälistymistä on tullut, ja varmasti kohta voidaan vähän Mikon näkemyksiä myös kuulla siitä, että miten tämä niin kuin Suomessa toteutettavat myymälän muutokset vaikka poikkeaa ulkomailla, että onko siellä tiettyjä asioita, mitä pitää eri lailla huomioida. Mikon esittelyssä käytiin jo vähän läpi sitä, että me työskennellään erilaisissa asiakaskohtaamistiloissa. Meillä on elintarvikepuolelta paljon projekteja, mitä ollaan tehty. Me ollaan oltu erilaisissa liikennemyymälöissä, erikoismyymälöissä, kosmetiikka ja kauneus, huonekalu. Me ollaan muutama koulukin kalustettu tuossa ja tehty myös projektointia ja kevyitä tämmöisiä rakennustöitä sitten hotelleissa. Eli tätä meidän liiketoimintaa ollaan pystytty jalostamaan myös niin kuin erilaisiin liiketoimintoihin. Ja tuoteportfoliosta ehkä sen verran, että tietty kevyt rakentamisen töistä nyt voisi luetella 10 000 erilaista työvaihetta, mutta ehkä pidättäydytään niistä poissa. Meillä on lattiahionta sillä puolella, mutta tämä meidän ydinliiketoiminta enemmän tai vähemmän perustuu asiakaspalveluun, kalustamiseen, tuotteistukseen, suunnitteluun ja työnjohtoon ja raportointiin. Siinä ehkä ytimekkäästi käyty meidän niin kuin yrityksen tuoteportfoliota läpi. Sen verran vielä ehkä tässä voisi sanoa, että jos tämän esityksen aikana tulee mitä tahansa kysymyksiä, niin kirjoittakaa sinne chattiin. Varataan tuohon loppuun pikkasen aikaa, niin käydään niitä porukalla sitten läpi, niin tämä pysyy jouhevana ehkä tämä meidän esittely, ja munkaan ei tarvitse sitten hyppiä täällä eri välilehtien välillä. Ennen kuin sukelletaan tuohon päivän pihviin, niin voitaisiin ehkä vähän palotella ajatuksia, miten myymälän muutokset on viimeisen 10 vuoden aikana yleisesti muuttunut. Molemmat meistä ollaan oltu 12 vuotta tässä bisneksessä mukana ja nähty ehkä se, että mitä se oli silloin reilu 10 vuotta sitten. Ja mä muistelen, että silloin ei ehkä semmoinen niin kuin ketteryys ja investointihalukkuus ei ollut ehkä ihan samaa tasoa kuin tänä päivänä. Toki kilpailuasetelma myös oli varmasti eri kauppaketjuilla erilainen kuin tänä päivänä, mutta ennen kaikkea ehkä se, että nämä myymälän muutokset ei ollut niin suunnitelmallisia, minkä takia siellä tuli tietynlaista haittaa, kun näitä hankkeita sitten päätyttiin tekemään. Yleensä investoinnit tehtiin siinä vaiheessa, kun se oli enemmän tai vähemmän pakko tehdä, ja silloin se tarkoitti, että kaikki meni uusiksi. Eli remontit oli ehkä 10 vuotta sitten tämmöisiä niin kuin aika kokonaisvaltaisia. Tänä päivänä tämmöistä ketteryyttä ja muuta on tullut ihan eri lailla siitä, että ensinnäkin hankkeessa niin kun pystytään välttämään asiakaskato, kun huomioidaan se ydinliiketoiminta, kun remontteja tehdään, mikä tekee myös niistä muutoksista paljon perusteellisempia ja helpompia tehdä, kun ei asiakkaat karkaa kilpailijoille, ja se muutoksen tuoma investoinnin takaisinmaksuaika myös vähenee, kun ei tule asiakaskatoa ja liiketoiminnallista tappiota niin paljon remontin aikana. Ehkä myös nykyajan trendeissä on ollut nämä niin kuin erilaiset osakonseptit ja pienemmät uudistukset. Kiinteistöihin usein vaihdetaan LED-valoja, sitten erilaisia osastopäivityksiä tehdään. Ja ehkä tänä päivänä myös keskeinen osa-alue on se, että se tieto, mitä saadaan data kuluttajista ja asiakaskäyttäytymisestä, on ihan toisenlaista kuin 10 vuotta sitten. Tämä varmasti siihen niin kuin kilpailuasetelmaan antaa myös keskeistä osaa. Voidaan kokeilla osakonseptien ja osastojen päivittämistä, saada sieltä tietoa ennen kuin se jalkautetaan esimerkiksi ketjutasolla muihin, mikä taas niin kuin on helpommin perusteltavissa, että onko tämä investointi ja hanke kannattava. Kyllä joo, sillä on monia asioita nyt viime 10 vuoden aikana tullut, mitä on vaikuttanut. Esimerkiksi nettikaupan lisääntyminen on sitten pakottanut näitä myymälöitä uudistumaan, että siellä siirtyy suoratoistopalveluihin ja muihin nettikauppoihin sitten tuotteet eri tavalla myyntiin ja käyttöön, niin se vaikuttaa aina sitten tämmöiseen fyysiseen myymälään,
Ja just tämmöistä, niin kuin sanoit, osakokonaisuutta, niin ne tuo just semmoisia katseen kääntäjiä ja sinne myymälään sisään, joilla halutaan sitten tiettyjä asioita ja osastoja korostaa, niin niitä on ruvettu tekemään viimeisen 10 vuoden aikana huomattavan paljon ja viimeisen vuosien aikana oikeastaan vielä enemmän se on lisääntynyt. Varmasti tämmöinen data, kestävä kehitys, vastuullisuus tulee olemaan keskeisiä trendejä seuraavan 10 vuoden aikana kivijalkamyymälöissä. Ehkä meidän ei kannata sukeltaa sinne nyt liikaa, vaan lähdetään käymään läpi tätä meidän päivän pihviä ja aloitetaan kysymällä, miksi myymälän muutokset on syytä suunnitella tästä niin kuin toteutuksen näkökulmasta? No, suunnittelu on sen takia tarpeellista, että jokainen myymälä ja myymälän muutos on yksilöllinen ja myymälän asiakaskunta, asiakkaat, siellä se toiminta on yksilöllistä ja siellä mitä halutaan tehdä siellä remontissa, niin ne sisällöt vaihtelee, jolloin sitä ei pysty niin kuin joka kerta tekemään samalla tavalla, se on suunniteltava tarkasti, jotta säästytään siltä asiakaskadolta, myynnin menetykseltä sillä tavalla, että asiakas siirtyy kilpailijalle, vaan pystytään suunnitelmallisella tekemisellä tekemään se tehokkaasti ja sitten samalla pystyy asiakasta palvelemaan ja myymälä pystyy mahdollisimman normaalisti toimimaan, oli myymälä minkä tyyppinen tahansa. Eli keskeinen osa-alue suunnittelua on tunnistaa nimenomaan siihen kyseiseen liikepaikkaan kohdistuvat niin kuin kriittiset asiat, minkälaisia asiakkaita siellä on ja muuta. No, ennen kuin sukelletaan siihen enemmän, niin mitä asioita sä itse näet, että mitkä ne on ne niin kuin kriittisimmät asiat, mitä pitää huomioida siinä, niin kuin, että identifikoidaan se yksikkö, mihin ollaan sitä suunnitelmaa tekemässä? No siihen projektin perustietoihin just, että minkälainen myymälä, minkälainen ympäristö, minkälainen asiakaskunta, mitä siellä myydään ja onko se erikoisliike, siellä on jotain tavarataloyksikköä tai sitten market, niin kuin päivittäistavarat, elintarvikemyymälä, niin kaikissa näissä on omanlaista eroja, mitkä vaikuttaa siihen, tulee eri tavalla ottaa huomioon vaikka melusaaste tai pölyt ja muuten ne kriittiset työvaiheet on eri tavalla vaikuttavia. Ja sitten ihan perus projektihallinnan ja projektin jutut, että budjetti ja aikataulu, mitä siellä tehdään siellä myymälässä, mitä halutaan uudistaa, onko se miljöö, onko se kalusteisiin, onko se muuhun niin kuin myymälän ulkonäköön liittyviä, mahdollisesti jotain järjestystä muutetaan siellä, että se vaihtelee hyvin paljon, mutta siinä on monia asioita. Viestintä on hyvin tärkeää, asiakasviestintä sen remontin aikana, jotta myymälän sisälle tullut asiakas pystyy mahdollisimman hyvin toimimaan siellä ja ostamaan tuotteita, niin kaikki tämmöiset on tosi tärkeitä ottaa jo etukäteen suunnittelussa huomioon. Ja se remontin aikainen myös sitten on tärkeää siinä. Mutta kriittiset työvaiheet on tärkeää huomioida, miten ne vaikuttaa toisiinsa, miten se vaikuttaa siihen myymälän tekemiseen, miten se vaikuttaa myymälän asiakkaisiin. Että kaikki tämmöisiä, jotta pystytään minimoimaan se haitta sille, jos vaikka tässä tapauksessa puhutaan aukioloista myymälästä, niin jotta se myymälän asiakas pystyy, vaikka siellä tehdään isojakin muutoksia tai tosi kriittisiä työvaiheita sen projektin kannalta, remontin kannalta, niin kaikki nämä kun suunnittelee jopa hyvinkin tarkalle tasolle, kuten tuotteiden siirtoon asti, niin sitten myymälän myytävä tuote, oli se mikä tahansa, niin se kun aikataulutetaan, niin kaikki tämmöisiin pystyy esillepanoihin, hyllytykseen, niiden resurssointiin, niin kuin ottaa huomioon, niin on suuret mahdollisuudet onnistua siinä. Kuulostaa, että melkoinen määrä erilaisia asioita ottaa huomioon. Heitetäänpäs tähän väliin ehkä semmoinen kysymys, että jos mietitään tämmöistä optimaalista suunnitelmaa, missä kaikki menee tosi hyvin, niin minkälaista lisäarvoa se niin kuin hyvä suunnitelma voi tuottaa? No, suuri hyöty on esimerkiksi hyvällä suunnittelulla lisäarvo on se, että pystytään vähentämään yllättäviä lisäkustannuksia. Että ollaan valmistauduttu ja suunniteltu, miten
vaikka ne kriittiset työvaiheet tai niihin liittyvät asiat. Ja siitä kautta, miten se liittyy siihen myymälän asiakkaaseen tai sen liiketilan asiakkaaseen, niin kaikki tämmöiset, että pystytään vähentämään lisäkustannuksia ja se remontin aikainen myymälän arki, normaali toiminta on niin kuin mahdollisimman normaalilla tasolla ja henkilökunta pystyy ja myymälä oma porukka pystyy keskittymään siihen omaan tekemiseensä ja mahdollisimman hyvin palvelemaan asiakasta siinä remontin aikana. Ja sitten mikä siihen niin kuin lisäarvoa tuottaa on se, että räätälöidään ne suunnitelmat joka ikisen kohteeseen ja projektiin, yksikköön ja niihin omanlaisekseen just se, että kun se sisältö on joka ikisessä, vielä ei ole yhdessäkään niissä yksikössä, mitä mä oon remontteja nyt ollut mukana, niin ei ole yhtään samanlaista ollut, joten ja sitten miten se vaikka niin miettii muutosryhmän suunnittelua, mitä me ollaan tehty viimeisen 10 vuoden aikana, että kun monestikin tehdään semmoisen makrotasolle isompia lohkoja, niiden tekoaika on tietty, niin meidän niin kuin osaaminen keskittyy vielä erityisesti siitä, kun mennään syvemmälle sen lohkon sisälle, kun mennään esimerkiksi myytäviin tuotteisiin, onko se kalusteessa oleva tuote tai ei-kalusteessa myymälätyypistä riippuen, sitten onko se erikoismyymälä tai huonekalu tai tuommoinen market-myymälä, niin mennään ihan sinne tuoteryhmätasolle, tuotteisiin, kalusteisiin, ne aikataulutetaan, niihin liittyvät työt, vaikka se lattiahionta ja muut semmoiset, mitkä vaikuttaa erityisen paljon sen myymälän asiakkaan kokemukseen sen remontin aikana, jotta kaikki pystytään aikatauluttamaan ja tavaravirrat, kalustevirrat, kaikki ne on niin kuin suunniteltu sopimaan siihen kokonaisuuteen, jotta se asiakas pystyy toimimaan siellä myymälässä myös niin kuin, ja sitä pystytään palvelemaan myös sen remontin aikaan, ettei tule sitä myynnin menetystä ja jotta niin kuin pystytään niin kuin pitämään myynti-indeksit mahdollisimman hyvinä, jopa parempina kuin normaalisti, että se tehdään sitä kiinnostavaa siitä remontista viestinnän avulla ja siellä tulee uusia hienoja alueita, niin niiden kaikkia markkinointitoimilla ja asiakasviestinnällä niin saadaan se mielenkiintoiseksi. Ja lisäarvo tulee tosiaan otetaan ne kriittiset työvaiheet ja viestintä, kaikki tuommoisia niin kuin isoja juttuja, mitä se tapahtuu, ja niihin pureutuminen vielä syvemmälle. Että se, että tehdään iso kokonaisuus, mutta jokaista niistä asioista pystyy vielä hiomaan tehokkaamman sillä esivalmistelulla ja suunnittelulla ja hankintojen keskittämisellä ja niiden aikatauluttamisella, että pystytään sitä myymälätilaa käyttämään hyvin, että siellä ei ole liikaa vaikka tulevia kalusteita tai vanhoja kalusteita, että kaikkiin niihin logistiikkaan mietitään tietynlaista semmoista niin kuin suunnittelua ja siihen tulee semmoinen niin kuin juoksutus myös, että jotta se kaikki tullaan siihen, että siellä ei ole ylimääräistä tavaraa, että se myymälän toiminta kärsi. Että siinä on, ja sillä tavalla saadaan sille kilpailuetua sille myymälälle, vaikka se on remontin aikana. Se uudistuu, se saa siitä kilpailuetua, mutta se, että kun se suunnitellaan hyvin se myymäläuudistus, niin siitä on myös kilpailuetua sit siinä vaiheessa, kun remontoidaan. Sä nostit 3 asiaa. Se, että remontin aikana ydinliiketoiminta pyörii yksikössä mahdollisimman hyvin, vaikka muutoskäynnissä, asiakaspalvelu ja työtehtävien tehostaminen. Miksei näitä tehdä yöaikana, näitä hankkeita tai remontteja? Yöaikana on omia haasteita. No, suuri on kustannussyy, että yötyö on merkittävästi yleensä kalliimpaa toteuttaa, niin se tuo lisäkustannuksia ja sitä kautta se yötyöskentely suurena haasteena tulee myös niin kuin viestintä, että silloin kun normaalisti kaikki tukitoimet ja muu työelämä toimii päivärytmissä, jolloin logistisista tai muita hankintoja tarvitsee miettiä tai pitää pystyä vaikka kommunikoimaan, niin se on haastavaa, kun toiset työskentelee yöllä ja toiset päivällä, niin se tuo semmoista omaa haastetta ja sitten jotkut työtehtävät on hyvä tehdä myös öisin.
että semmoisia vaikka melua aiheuttavat työt, lattian piikkaaminen tai sahaaminen ja muita tämmöisiä, mitkä aiheuttaa melua, niin ne on hyvä sitten tehdä niin kuin hiljaisina aikoina tai sitten siinä vaiheessa, kun se myymälä on kiinni, jos on vaan mahdollista. Tietenkin jossakin myymälöissä on sitten esimerkiksi asuinkiinteistö siinä samassa, niin siellä on sitten ei pysty tekemään, mutta kaikki nämä tulee ottaa huomioon jo siinä suunnitteluvaiheessa ja toisaalta jotkut myymälät on hyvä toteuttaa öisin, niin kuin ihan koko remonttikin, niin kuin vaikka puhutaan nyt tuotteiden siirrosta tai kalustamisesta tai muuten siihen niin kuin itse esillepanoihin liittyviä asioita, koska taas myymälässä voi olla asiakasvirrat niin suuret, että siellä se haittaa jo sitä ydinliiketoimintaa, se päivätyöskentely, mutta sitten pitää vaan saada se kokonaisuus toimimaan yöaikaan. Silloin ehkä kannattaa tehdä ne yöisin, mutta se on hyvä katsoa aina tapauskohtaisesti, miten se nimenomaan se vaikuttaa sen myymälän asiakas siihen, ettei sitä niin kuin häiritä. No vähän sivuttiinkin aihetta asiakkaat. Muuttuuko suunnitelma sen mukaan, mitä tuotteita esimerkiksi yksikössä myydään? Jos on huonekaluja tai urheiluvälineitä tai elintarvikkeita myyvä yksikkö tai vaatteita, niin onko eri asioita otettava huomioon? Kyllä tarvitsee ottaa monessakin tapauksessa. Tietenkin samat lainalaisuudet toimii remonttikohteessa kuin kohteessa, mutta kyllä se tarvitsee ottaa huomioon vaikka semmoisia, missä on vaikka tekstiilejä myynnissä, on se sitten niin kuin huonekaluja tai vaatetekstiilejä, niin just se esimerkiksi pöly on silloin tärkeää. Ja sitten yleensä semmoiset myymälät voi olla myös niin kuin toiminnaltaan, ei ole suuria käytäviä, ei ole mahdollisuutta väistötiloille, vaikka niin kuin market-kaupassa, vaikka elintarvikkeet ei myöskään sitä pölyä saa päästä, mutta se, että siellä pystytään liikuttamaan, kun siellä on mahdollisesti isompia tiloja, niin pystytään sitä työaluetta rajaamaan, mutta se, että mitä tulee ottaa huomioon ja sitten asiakaskunta vaikuttaa myös, että sitten jos on tavarataloympäristö tai muu tämmöinen, missä on kosmetiikka, vaatekauppaa, niin se asiakaskunta on erilainen, tilat on erilaiset, jolloin se liiketila tulee ottaa huomioon ja melu ja muu semmoinen, kun se tila on pienempi, niin se kuuluu myös kovempaa silloin, niin näitä kun pystyy sitten toteuttamaan toisaalla tai sitten tiettyihin aikoihin, niin kaikki tämmöistä tulee etukäteen niin kuin miettiä sitten, että saadaan se kokonaisuus toimimaan. Varmasti myös niin kuin itse esillepanoihin kriittisesti tai merkittävästi vaikuttava asia voi olla se, että minkälaisia kalusteita on. Esimerkiksi jos timpuroidaan vaikka puukalustetta, niin siellähän tulee sahapölyä ja muuta, niin se voi olla eri kuin vaikka tämmöisessä elintarvikemyymälässä nähtyjä peltikalusteita, mitä ei tarvitse käytännössä räätälöidä mihinkään. Nosta ylly, laita paikalle. Erilaista kalusten muuttamista. Just tämmöiset vaikuttaa hyvinkin paljon, että pystytäänkö se tekemään siinä paikallaan, jos se muokataan se vaikka se puuosa, joka aiheuttaa sitten taas just sitä pölyä, vai pitääkö se siirtää tiettyyn toiseen tilaan, ja se taas vaikuttaa sitten siihen esimerkiksi sen työn kestoon, ja ne tulee kaikki ottaa sitten huomioon, ja miten se vaikuttaa siihen myynnissä olevan tuotteeseen, niin niitä pitää hyvinkin paljon pallotella sitten siinä suunnitteluvaiheessa, mutta se on tärkeää myös suunnitella, jotta se asiakas pystyy asioimaan siellä myymälässä. Me ollaan paljon puhuttu asiakkaista ja oikeastaan niin kuin tätä ydinliiketoiminnan varmistamista remontin aikana, että se on keskeinen osa huomioida. Muuttuuko joku suunnittelussa, jos me puhutaankin uusperustakohteesta? No siinä on sillä tavalla, että se asiakas ei ole siinä myymällä tilassa silloin, että siellä pääsee tekemään sitä remonttia niin kuin tyhjälle lattialle tai sitten siellä tehdään muita töitä, mutta käytännössä se on hyöty, tai siinä on yleensä, että ei tarvitse ottaa asiakasturvallisuutta, asiakasliikkumista huomioon, jolloin pystyy sitten taas tehokkaammin aikatauluttamaan ja limittämään niitä erilaisia töitä, mikä meillä on just tullut sellaista hyötyä, mitä me ollaan tuotettu asiakkaille uudisperustalta kohteessa, se, että se läpimenoaika lyhenee, kun se suunnitellaan tehokkaaksi ja tehokkaasti se vaikka elintarvikemyymälä, niin se kalustaminen
esillepanojen teko tai niin kuin hyllykarttojen tekeminen ja tuotteiden hyllyttäminen, sitten niin, että kaikki ne menee limittäin keskenään, että ei tehdä tiettyjä vaiheita valmiiksi, vaan pystytään aloittamaan toista jo, kun toinen on kesken, jolloin silloin saa sitä parhaimmillaan niin kuin useammalla viikolla jopa sitä läpimenoaikaa lyhyemmäksi. Siinä pitää totta kai ottaa huomioon vielä, siis suunnittelun tärkeys tulee myös siinä tuotevirrassa sitten, että niiden, jos kalusteet pitää aikatauluttaa, että sinne ei tule kaikki kerralla vaan osoittain, niin myös tavarat on hyvin tärkeää, vielä tärkeämpi oikeastaan aikatauluttaa, koska sitten taas on vaikka tässä elintarvikemyymällä, missä on päiväykset, tulee ottaa huomioon, että mitä tuotteita tulee ensimmäisenä pystyykö olla myynnissä milloin ja mitä pitää saada milloinkin tuotteistettua tai vasta tehtyä, jotta silloin kun se myymälä aukeaa, ne kaikki on vielä myynnissä olevia tuotteita, niitä pystyy myymään, että sen aikataulus on tärkeää. Kylmätuotteet, pakastetuotteet, muut semmoiset tuoreet tuotteet, niin kaikki pitää pystyä aikatauluttamaan ja sitä kautta resurssoimaan niille se työ sitten oikeaan hetkeen ja oikea määrä ihmisiä ja muut tehdään sitten aikaisemmin, niin kaikki tämmöiset tulee ottaa huomioon tai pystytään ottaa huomioon siinä suunnittelussa, jotta saadaan, meillä on kokemuksia, että me pystytään saamaan esimerkiksi 3-4 viikkoa jopa läpimenoaikaa siinä vaiheessa, kun se myymälä tila valmistuu niin kuin rakennustöiden osalta ja muiden töiden osalta, niin siitä saatu puristettua 10 viikosta 6 viikkoon. Ihan sillä, että työ on tehokasta, siellä on moniosaajia töissä, jotka pystyy tekemään sen kalustamisen, hyllykartat ja tuotteistamisen, eli hyllytyksen, kaikki niin kuin tehdään tehokkaasti, niin siinä se resurssointi myös on niin kuin, hyvin tärkeässä roolissa. Ja käytännössä auki olevassa yksikössä keskeinen lisäarvo on se, että se ydinliiketoiminta pyörii mahdollisimman hyvin ja kassakone kilisee, ja uudisperustassa on se tehokkuus ja läpivientiaika. Mutta toisaalta, jos mietitään, että saadaan avattuakin odotettua aikaisemmin vaikka myymälään, niin silloinhan se ensimmäisen auki olevan myymälän lisäarvo tulee myös siihen uudisperustakohteeseen, kun saadaan se kassakone kilisemään odotettua aikaisemmin. Kyllä, just näin, että sitä pystytään aikaistamaan ja siellä jos saadaan viikko tai 2 tai useampikin, niin se on heti euroja enemmän kassaa, mitä aikaisemmin odotettu. Ja tässä on tärkeää hyvissä ajoin tehdä se suunnittelu siihen, jotta sitten taas markkinointi voidaan tehdä oikeaan hetkeen sitten se avaajasmarkkinointi. Mä haluan haastaa sinua vielä, että nyt me ollaan puhuttu tämmöisestä yksiköstä, joka on auki, ja sitten me ollaan puhuttu uudisperustasta, mutta mitä jos meillä olisikin tämmöinen hybridimalli, missä meillä on auki oleva liiketoiminta, joka siirtyy uuteen kiinteistöön. Sitä pitäisi käsitellä vähän molemmilla tavalla, mutta miten sä niin kuin suunnittelijan näkökulmasta tätä lähtisit niin kuin purkamaan? Joo, näitäkin meillä on ollut muutamia kohteita, niissä on omat taas semmoiset omalaatuisuus sillä tavalla, että siinä pitää ottaa huomioon se nykyinen myymälä liiketoiminta, että se pysyy mahdollisimman hyvänä, ja sitten taas uusi pitää saada mahdollisimman tehokkaasti auki, jos tällä tavalla, että se välijäädy aika on jopa nollassa, tai sitten se on hyvin, hyvin pieni siinä, että jotta se uusi liiketoiminta on taas siinä uudessa osoitteessa, on sitten samassa kiinteistössä tai jopa niin kuin uudessa kiinteistössä tai eri kiinteistössä, niin siinä tulee ottaa hyvin tarkasti se, että mitä siellä tehdään siellä myymälässä, käytetäänkö siellä vanhaa kalustetta sieltä vanhasta myymälästä, jolloin sitten taas ja sitten vanhoja tuotteita yleensä joka paikassa ollaan käytetty, ettei ne mene niin kuin todellakaan roskiin, niin siihen se logistiikka tulee tosi tärkeäksi, ja sitten sen kalustamisen tehokas ja sen tuotteiden siirron, niiden pakkaamisen, kuljettamisen ja hyllyttämisen, kaikki on niin kuin suunnitelmallista, mitä tulee mihinkin ja milloin tehdään mitäkin, ja se, että tietää siellä uudessa paikassa myös, mitä on mihinkin pakattu ja mitä milloin pitäisi sinne saapua, jolloin sitten taas tiedetään, että uudessa paikassa lähdetään tekemään sitä tiettyä osastoa siellä. Ja sitten taas uudessa paikassa on se, tai uudessa myymäläkohteessa sitten se, että pitää suunnitella, mistä se aloitetaan, se kalustaminen ja tuotteiden hyllyttäminen ja esille paneminen on se, että ei aloita vaikka sitä haalausreitin vierestä, sitä niin laiturin päästä, vaan että se on
näitä tämmöisiä asioita tarkemmin, että Se sisälogistiikka. Sisälogistiikka nimenomaan, että se ei tukittaa sitä myymälää sieltä, kun siellä ensimmäiset tuotteet tehdään heti siinä kulkureitin vieressä, niin siinä on tavaraliikenne ja sitten taas esillepanot tehdään siinä vieressä. Niin kaikki tämmöisiä on tärkeä ja sitten se, niin kuin se vanhan myymälän, sitä ei kannata myöskään pitkällä ajalla myydä mahdollisimman tyhjäksi, koska sitten taas se vaikutusaika pitenee sillä remontilla. Että siellä joudutaan sitten myymään ei-oota, jolloin sitten taas joutuu asiakas katoa mahdollista siellä vanhassa myymälässä, sitten taas joudutaan ottaa siihen uuteen myymään kuitenkin se asiakas, niin sitten taas saattaa menettää sieltä vanhasta myymälästä. Mieluummin sitten taas tehokkaasti se pakataan se kokonaisuus siihen lyhyen aikaan. Vaikutusaika pienenee niin vanhassa kuin sitten taas uudessa myymälässä. Niin, nyt siinä ne kohteet on erilaisia ja niitä täytyy kans miettiä sitten ihan eri silmillä kuin sitten taas kokonaan aukioloa myymälä tai uusperustinta. Eli olet sitä mieltä, että jos on vaan mahdollista, niin ei kannata alasajoa tehdä vanhassa myymälässä ja myydä esimerkiksi niin kuin alennustuotteena, että katteissa menetettäisiin katteita ja sitten perustaa uusi liiketoiminta uuteen, vaan nimenomaan yritettäisiin ajatella sillä tavalla, että olemassa olevat myytävät tuotteet siirtyy uuteen. No kyllä se mahdollisimman paljon tai onnistuu sillä tavalla hyvinkin suurelta osin, koska tietenkin jotain kannattaa ja jos on elintarvikemyymälä, niin sitten on taas kylmätuotteet ja pakastetuotteet, missä sitten taas ei ole välttämättä järkeä, mutta esimerkiksi tuommoinen erikoismyymälä, tavaratalommyymälä, niin kyllä se kannattaa, kun se tavara joutuu kuitenkin siirtämään, pitää sen maltillisena sen tuotteen ja sitten uuteen myymälään pystyy siirtämään jo tuotteita ja sinne tilaamaan uusia tuotteita ja sitten taas täydentää niillä vanhan myymälän tuotteilla, että sen saa sen kokonaisuuden pelittämään kyllä sillä tavalla, eikä jää niin kuin mitään sinne jälkeen sitten venymään. Joo. Kahdessa edellisessä esimerkissä, kun puhuttiin uudisperustasta ja tämmöisestä, missä yksikkö muuttaa toiseen kiinteistöön, niin nostit keskeiseksi asiaksi tämän niin kuin, projektin tai muutoksen läpivientiajan ja sen tehostamisen. Miksei tätä samaa ajatusta sit jalosteta tuolla niin kuin auki olevissa myymälöissä? Miksei niitä tehdä samalla tavalla mahdollisimman nopeasti? No kyllä, siinähän on se suurin syy sen myymälän myynnin menetyksestä koituvat kustannukset on sitten se suuri, että jos siellä tehdään lyhyen aikaan, niin silloin pitää tehdä todella paljon lyhyen aikaan. Ja sitten on niin koko myymälä hyvin suuressa remontissa, jolloin ne myynti-indeksit kärsii. Se asiakkaan ostoskori pienenee, kun se ei välttämättä löydä mitään sieltä. Ja sen takia se on, vähän kannattaa sitä venyttää, jolloin se haitta siitä asiakkaalle ei välttämättä tapahdu koko myymälän alueella. Jos se tehdään lyhyessä ajassa, pienesti ajassa, tarvitsee hirveän paljon resursseja, jolloin siellä on enemmän työntekijöitä kuin asiakkaita sitten siellä myymälässä. Ja jossakin tapauksessa se on ihan mahdollista tehdä, mutta kyllä sitten taas meillä on niin toistakymmentä vuotta kokemusta, niin kyllä me ollaan huomattu sitten taas, kun se myynti pysyy hyvänä, niin sitten taas ne muut kustannukset pienenevät. Ei tarvitse sitä jälkimarkkinointia ja sitä takaisinostoa niihin asiakkaisiin. Ja se ei mene kilpailijalle niin herkästi, kun se löytää sieltä myymälästä sen remontin aikana ne tavarat ja haluaiset tuotteet. Jos se tehdään lyhyen aikaan, niin ei sieltä kovin helposti löydy mitään. Okei, se on lyhyemmän aikaa vaikutusaika sille niin kuin sen remontin vaikutusaika, mutta sitten taas sen kokonaisvaikutusaika voi niin kuin olla pidempi, koska se asiakas kerkeää tottua siihen kilpailijaan jo. Niin siinä on kohteesta riippuu sekin, mutta meidän kokemuksen mukaan sitä kannattaa suunnitella tai tehdä suunnitellusti ja vähän pitemmän aikaa, ettei se vaikutus siinä ole sille kaupan tai sille kuluttajalle niin suuri. Niin, ja kilpailu kuluttajista on varmaan myös semmoinen, että se takaisinostokustannus tulee sitten piilokuluna siihen investointiin, joka voi olla aika merkittävä. Just näin. Me ollaan nyt käyty niin kuin yksittäisiä erityyppisiä yksiköitä ja vähän niin kuin läpi myös sitä, että mitä ne myy ja muita asioita, mitä ottaa huomioon. Mutta mitä jos tätä niin kuin viedään vielä vähän pidemmälle, että mietitään niin kuin ketjutasoa.
Mitä asioita suunnittelussa pystytään ottaa huomioon, tai miten se muuttuu, jos puhutaankin ketjutasolla, ollaan tekemässä vaikka 45 yksikköä uudisperustaa, tai ollaan 45 yksikköä tekemässä osakonseptia. Miten sä tämmöistä lähtisit lähestymään? No tästä osakonseptin teosta on viimeaikaisia kokemuksiakin, että niitä on tehty, ja siitä lähdetään yksinkertaisesti jokaista. Lähdetään sitä kokonaisaikataulua tietenkin hahmottamaan, että mihinkä se aikaikkunaa se halutaan tehdä. Sitten joka ikistä projektia lähdetään suunnittelemaan yksilöllistä projektia sinne, jotta me tiedetään, kuinka kauan siinä kestää siinä yksilöllisessä projektissa, jotta tiedetään sitten limittää ja ne projektit saada keskenään toimimaan myös, ja saadaan semmoisia niin kuin jatkumoita, semmoista niin kuin, saadaan sillä tavalla sitä resursseja käytettyä niissä samanlaisissa projekteissa, ja ne pystyy ne ihmiset tekemään sitä samaa työtä useamman kerran, jolloin sitten taas loppua kohteissa tulee se hyöty hyvin suurena siinä, että se on läpimeno aika pienenee, koska ne ihmiset on tehnyt sen useamman kerran, ja se on tuttua siinä tapauksessa, joten se pystytään tehokkaammin tehdä se loppuhomma tai loppuprojektit, ja sitten pystytään resurssoimaan se tarkemmin, että kuinka monta ihmistä tarvitaan ja mitä muita resursseja kaikkia tarvitaan sitten mihinkin aikaan. Ja sitten sillä tavalla suuri syy on myös sitten, kun saadaan hankintoja keskitettyä, niin siinä saadaan kustannussäästöjä usein, kun tehdään isompi tilaus, vaikka kohteita on useita, mutta taas tehdään se kokonaistilaus suurempana, niin siitä yleensä tulee hyötyä sit sille. Ja me tiedetään myös, että mitä saattaa siirtyä seuraavaan myymälään, niin ne kun ketjuttaa ne työt ja tiedetään, mitä tehdään aikaisemmin, mitä sieltä siirtyy se seuraava vaikka kalusta tai mitä tahansa muuta, niin kaikki on tehokasta ja tiedetään etukäteen. Mutta niitä on niin kuin monennäköisiä just tämmöisiä osakonsepteja esimerkiksi tehty, ja on useampikin 10 myymälä niin kuin ketjutettu siihen, että saadaan se kokonaisuus toimimaan. Joo, eli voisi ajatella, että tietty sapluuna suunnitellaan, millä sitten kaikki monistetaan ja tiedetään, koska enemmän tai vähemmän varmasti samat lainalaisuudet toimii jokaisessa yksikössä, että aikaisemmin käytiin läpi, että jokainen yksikkö on toki erilainen, mutta että ne asiat, mitä painottaa, vaan muuttuu, sitä sapluunaa pystyisi hyödyntämään. Kyllä, ja osakonsepteissa ne on nykyään niin yleisiä, just niitä katseenkääntäjiä ja muuta semmoisia halutaan tehdä, niin siihen pitää aina myös muistaa se, että miten se vaikuttaa siihen muuhun myymälään. Että jos siellä tehdään pieni osa ja se muuttaa sitä, se vie vaikka tilaa joltakin, tai siitä tulee tilaa jollekin, kyllä se vie tilaa, kun se halutaan kasvattaa jotain tilaa, niin se on aina jostakin pois, niin sitten se vaikutus myös muualle siihen myymälään saattaa aiheuttaa myös, tai yleensä aiheuttaa lisätöitä siihen, niiden aikatauluttamista. Itse asiassa osakonseptin teko ei välttämättä ole niin suuri, mutta jos se vaikuttaa muuhun tekemiseen sitten, tai muuhun myymälään, niin kaikki nämä hyvä etukäteen ottaa huomioon ja varmistaa se, että kuinka se laajuus siellä myymälän sisällä, jotta pystytään sitten yhdistämään ne oikeanmukaisesti ja ne resurssit pystyy siirtymään projektista seuraavaan sitten ajallaan, ja niin kuin hankinnat ja muut sitten toimitetaan ajallaan sinne. Niin. No kuulostaa, että monia asioita pitää huomioida. Miten paljon suunnittelijan näkökulmasta tämmöiselle niin kuin hankkeen suunnittelulle on varattava aikaa, mikä on semmoinen hyvä? No mielellään on niin kuin, ja ihan niin kuin on se, että siinä niin kuin useita kuukausia on kaikkein paras tilanne, jotta pystytään ensimmäinen miettimään ne hankinnat, mitä sinne tehdään. No, tai vaikka kalusteet, niissä on tietty toimitusaika ja valmistusaika, jotta se täyttyy, että ne saadaan, koska jos ne ryhdytään tilaamaan myöhässä, niin se taas tulee lisää kustannuksia, mutta kun tehdään ne hankinnat hyvissä ajoin, niin pystytään myös kilpailuttamaan silloin niin kuin, hyvällä tavalla, jolloin saadaan siitä sitten kustannuksia tai säästöjä kustannuksissa. Eli hankinnat pystytään tekemään, ja sitten tavaravirtaan liittyvät asiat, hankkeen muut työt, mitä kaikkea se tehdään, niin tiedetään, että miten se vaikuttaa se remontointi siihen, että kyllä niin kuin parhaimmillaan puoli vuotta
vähintään 3 kuukautta, mutta kyllä lyhyemmässäkin ajassa aina ollaan onnistuttu, vaikka niin kuin puhutaan viikoista, että kyllä se niin kuin onnistuu silloinkin, mutta siinä saattaa tulla tiettyjä niissä, ja varsinkin jos tulee uutta kalustetta tai miljööratkaisuja tai muita semmoisia, niin ne sitten on, mutta kyllä se tietty pitää varata niihin tiettyihin vaiheisiin suunnittelussa, just vaikka tavaravirran miettiminen sen remontin aikana, jotta säästetään häviikiltä sitten, että sille tulee ne uudet tuotteet tai ne tietyt, kun ne esillepanot tehdään tiettyä aikaa ja tiedetään, milloin ne arvioidusti toteutuu, niin niiden kaikkien aikatauluttaminen, jolloin se tavaravirta sitten taas vaikka niin tuommoisessa ketjutoiminnassa, niin se tulee sitten sieltä keskusvarastolta, niin se tulee tiettyyn aikaan, jolloin se esillepano tehdään, niin se on heti valmis. Siihen ei tarvitse palata tekemään uutuuksia, vaan se on suoraan sitten niin kuin, ja tätä pystytään kaikki suunnitteluavulla niin kuin tehostamaan ja ne sillä tavalla saamaan sopimaan siihen kokonaisuuteen. Varmasti myös tämmöisessä pitkässä hankkeessa niin alkusuunnitelma on keskeinen osa, mutta ei ole kiellettyä päivittää suunnitelmaa hankkeen edessä. Varmasti myös tiettyjä asioita on järkevää tarkentaa, jos on esimerkiksi vuoden tai miksei ole puolen vuoden projekti. Sinne sattuu paljon kausimuutoksia ja erilaisia merkkipäiviä ja muita, milloin asiakkaita varmasti liikkuu enemmän. Niin. Aina tulee jotain remontissa, mitä ei me ihan niin kuin on mietitty, mutta sitten taas kun se on suunnitelmallinen, niin sitten tiedetään, miten sitä jatketaan, vaikka siihen tulee, miten tämä muutos vaikuttaa tähän suunniteltuun läpivientiin. Kaikki tämmöiset on siinä, suunnittelu on tärkeää, mutta aina tulee muutos. Jokaisessa remontissa ja jokaisessa projektissa tulee, on se sitten meidän alalla tai missään muuallakin, niin aina tulee jotain haasteita tai muutoksia sitten siihen aikatauluun. Joo. No, koska me ollaan ajan hermoilla, niin mun pitää kysyä sulta myös, että miten vastuullisuus nykyajan trendinä näkyy sun työpöydällä? No kyllä vastuullisuus sillä tavalla suurin on ehdottomasti tuo kalusteiden hyödyntäminen, että siellä remontissa pystytään mahdollisimman paljon hyödyntämään sitä nykyistä kalustetta, ja siihen tuodaan sitten vaikka jotain miljööratkaisuja, jotka saa sen myymälän tai se kalusteen näyttämään siinä myymälässä ihan uudelta, mutta se, että siinä tapauksessa niin tehdään kalusten laskentaa suunnitteluvaiheessa, mitä muita osia siihen tarvitaan, milloin ne miljööratkaisut, mutta siinä niin tulee sitä vastuullisuutta, että hyödynnetään, ei aina sitä uutta kalustetta, pistää vanhaa metallilavalle, vaan hyödyntää sitä vanhaa ja sitten sillä tavalla saadaan niin se vastuullisuus aspekti mukaan ja sitten myös tuommoiset niin kuin toimitusten aikatauluttaminen ja lohkottaminen sillä tavalla, että se jätetään vaikka välivarastot pois, vaan saadaan suoraan oikea määrä tavaraa myymälään, jolloin sitten taas niin kuin kuljetuksesta aiheutuvat päästöt pienenee, että ei tule ylimääräisiä kuljetuksia eestakaisin johonkin välivarastoon tai sitten vaan että tulee sillä yhdellä ja oikea määrä tavaraa yhdellä kuljetuksella, niin siinä tulee, ne on niinku semmoisia, mitä ensimmäisenä mieleen tuosta vastuullisuuspuolesta nykyisessä työssä. Varmaan myös on paljon ollut näitä kylmäaineuudistuksiin vaikuttavia töitä ihan fyysisesti on näkynyt työpöydällä. No siinä on se vastuullisuus kyllä just näin, että kasvihuonekaasujen vähentyminen tästä hiilidioksidilaitoksen tai siitä uudistuksesta. Niin, näkyy suoraan fyysisesti sillä, että on enemmän projekteja esimerkiksi marketkaupan puolella tai elintarvikemyymälöissä, joissa kylmäkalusteita muutetaan. Joo. Kyllä. Siinä olisi oikeastaan asiat, mitä me oltiin vähän mietitty ja voisin vähän vilkaista, että ei ole ihan hirveästi kysymyksiä herännyt. Voidaan vielä parisen minuuttia tässä ootella, jos heräilee mitä tahansa, niin kirjoittakaa ihmeessä chattiin.
Ja jos chattiin kirjoittaminen hirvittää, niin meidän yhteystiedot löytyy Muutosryhmä Oy nettisivuilta. Sieltä voi olla meihin yhteydessä ja voidaan jatkaa keskustelua tästä aiheesta. Ja jos mitä tahansa muita mielenkiinnon kohteita tähän myymälän muutoksiin tai suunnitteluun herää, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä. Me kyllä jeesataan ja autetaan. Otellaan pari minuuttia vielä tässä näin ikään. Kirsi kirjoittaa ainakin jotakin. Katsotaan, tuleeko meille joku mielenkiintoinen kysymys sieltä. Semmoinen, mä voisin kysyä sulta, Miko, että kun sanoit, että olet 10 yksiköitä, niin onko sulla jotain näppilukua heittää mulle, että minkä verran näitä erilaisia suunnitelmia sä oot tehnyt? Monta yksikköä olet suunnitellut? No sitä en pysty kyllä heittämään, sanotaan, että voin sanoa, että satoja, koska viimeisen vuoden aikana, kun tätä on tehnyt, niin puhutaan jo kymmenistä, useita kymmeniä, sanotaan 30-40 kohdettakin voi olla suurin piirtein ollut vuoden aikana pelkästään jo. Joten sitten kun sitä ottaa edelliset 9 vuotta mukaan siihen, niin siellä päästään joihinkin satasiin varmaan, että on isompia projekteja, mitkä kestää sitten pitempään, mutta sitten taas jotkut on ihan viikon tai lyhyempiäkin suunnittelukohteita, mutta kyllä se niin kuin puhutaan, kokonaisluku on siellä varmasti 200 helposti, jos vielä 3. Kirsillä on muutamat kysymykset. Teettekö AV-ratkaisut muutostöissä myös? Lisäksi hän kysyy, miten teidän suunnitteluprosessi menee? Käytättekö ulkoisia suunnittelijoita tai arkkitehtejä? Varmaan tästä olisi ehkä helpoin lähteä purkamaan näitä jälkimmäisiä kysymyksiä. Isoissa hankkeissa on paljon erilaisia suunnittelijoita. Voisit sitä vähän avata, että miten se tapahtuu? Joo, me tullaan usein sitten niinku siihen mukaan, kun siellä on just arkkitehdit ja ne tulee sitten taas sieltä tilaajan puolesta. Että se tulee sitten, on se kaupparyhmä tai kuka siellä sitä remonttia sitten lähteekään viemään eteenpäin, niin siellä tulee ne, ketkä tekee pohjat ja sitten taas arkkitehdit suunnittelee ne ja kaikki ne puolet, mitä heille kuuluu. Että me siihen toteutukseen, kun tulee vaikka myymäläpiirtäjältä se kuva, miltä se näyttää se uusi myymälä, ja sitten taas me selvitetään, miltä se näyttää se vanha myymälä. Siitä oikeastaan se prosessi lähtee, että mitä halutaan tehdä siellä, mitä siihen remonttiin kuuluu, niin lähdetään, kuinka me saadaan muokattua se vanha myymälä siihen uuden tarpeiden mukaiseksi, että jos siellä vaikka esimerkiksi kalusten vaihtuu, osastot vaihtaa vähän paikkaa, niin sitten mä lähden suunnittelemaan sitä, että kuinka se saadaan se toteutus toimimaan, ja sitten jos siellä vaikka hiotaan lattioita, niin se kaikki yhdistää siihen mukaan. Mutta siitä lähdetään niin kuin kartoittamaan ensimmäisenä, kuinka laajasta on kyse, mitä halutaan tehdä, mitä miljööratkaisuja, mitä teknisiä muutoksia, tuleeko tilaan muutoksia, mutta siellä tulee niin kuin arkkitehdit, että nämä on sitten taas sen tilaajan niin kuin ne on eri suunnittelijoita. Me ollaan keskitytty hyvin paljon tai käytännössä tähän myymälän muutokseen ja niin kuin tähän kaupallisen puolen ja kiinteistöpuolen yhdistämiseen. Ja sitten mikä se oli, sitten oli AV. Niin, lähinnä ehkä siihen edelliseen aihealueeseen, että tämmöistä allianssisuunnittelua varsinaisesti meillä ei ole, että me emme ole alistaneet muita teknikoita tai teknisiä suunnittelijoita meidän alle. Yleisesti isommissa hankkeissa, missä on sit erilaisia teknisiä suunnittelijoita mukana, niin me voidaan nivoa kaikkien aikataulut yhteen ja ehkä konsultoida siitä, että onko jotain kriittisiä työvaiheita, mitä olisi järkevää tehdä tietyssä vaiheessa. Eli käytännössä konsultoidaan ja jeesataan siinä niin kuin suunnitelmallisuudessa, että tunnistetaan ne kriittiset vaiheet ja saadaan se nimenomaan se ydinliiketoiminta huomioitua näissä eri projektin vaiheissa. Se on niin kuin se aikatauluttaminen on enemmän meillä. Eli meillä ei semmoista niin kuin teknistä suunnittelua vielä toistaiseksi ole, mutta LVI-puolta varmasti tuossa seuraavaksi ruvetaan tekemään. Ja sama oikeastaan noihin AV-ratkaisuihin, mistä tuossa mainitsitkin. Et me asennetaan kalusten valoja ja tietenkin spotteja myös,
myös sitten niitä, mutta käytännössä niin kuin meidän niin kuin menee siihen, kun on eri osastossa, vaikka myymälässä on kalusteessa hyllyvalot, niin niiden asentaminen tai sitten spottivalojen asentaminen tietyissä kohteissa on niitä myös tehty. Ja ne kun aikataulutaan mukaan siihen ja lasketaan niitä tarpeita myös sitten varsinkin niihin kalusten valoihin. Juuri näin. Kirsi kysyy vielä, että asennatteko AV-puolta? No näitä edellä mainittuja just, että sähkärit tekee ne valmiiksi, ne mitä meillä on niin kuin ne mielestäni maallikkotyöt, mitä onnistuu, että me asennetaan niitä hyllyihin tulevat valot ja niihin virtakiskot ja piuhat ja valotikut ja muuntajat ja muut, ja sitten taas sähkäri hoitaa sen kytkennän, että me ei varsinaisesti kytkentätöitä ei tehdä niin sitä. Ja spotteihinkin valmiisiin kiskoihin niin kun liitetään vaan ne spot-valot. Varmasti aihealueena semmoinen, mikä menee enemmän meillä tuonne kevytrakentamisen puolelle, että voitaisiin jatkaa siitä keskustelua sitten vaikka erikseen. Tuleeko muita kysymyksiä tai nostoja? Ei taida kukaan kirjoitella mitään. Hei, tästä lähetetään teille varmasti vielä nauhoite tulemaan, jos nauhoite vaan onnistuu. Ja tässä vaiheessa mä haluaisin kiittää teitä kaikkia osallistumisesta tähän webinaariin. Kiitos Miko myös sulle. Oli mukava vaihtaa ajatuksia ja keskustella. Meidän yhteystiedot löytyy internetistä Muutosryhmä Oy nettisivuilta. Jatketaan keskustelua sitä kautta, jos herää jotain oikein mukavaa ja aurinkoista kesän alkua teille kaikille.